niin, se on kalareissa potkaistu käyntiin. Pojat tulee sitten perästä. Tämän takia tää hyvä hiihtomaasto on, mutta vähän työmiehen osoite tämmösiin kävelyhommiin. On kyllä komia tämmöstä vanhaa koskematonta mettää. Mä nyt itse otan tän aika saaren reuna ja kierrän tuota isoa suota niin pitkään kuin pystyn täällä kankaalla, ja sitten pitää mennä vielä yhden ison suon poikki, niin oltais pelipaikoilla. Semmonen peliliike, että mä huitasin jo tässä tämä iso suo yli. Oli sen verran kuivakkana ja hyvää kulkusta. Ja tää on merkattu kuivaksi. Tuolla alkaa eessä sitten kartassa märeempi suo, niin tästä pääsee niin hyvin, että mä vedän tästä pitkän ylityksen tuonne toiselle puolelle. Sitten mä pääsinkin tuota mettäsarketta tuolla horisontissa, niin vettään koko matka sinne lammelle, mihin ollaan sovittu se treffit ja kalastellaan siellä sitten. Niin hyvää tervaspuuta, että lähtee aivan varmasti. Hei, tuolta leiristä kohti tuota järviä. Ajattelin jigillä aloittaa, että jos on tosi matala, niin ei me ainakaan mikään kallis lippas. Pienimmät kalat tulee tikkukalaksi ja toinen jaosto on sitten lähtenyt tuolta suunnasta niin vielä fileoimaan VR:ään.